Tampereelle. Kasvuyrityskilpailun semifinaali meikä pitsailee sille. Jee. On mukana banaani. Sitten mulla on reppu. Me on tosiaan semmonen 2 minuutin pitsi siinä. Ja siinä ajassa sitten pitää saada ihmisille tietoa, että minkä takia me ollaan kovin kasvuyritys Suomessa. Sitä pitää hakea herkkuja totta kai. Joi, meni täällä. Kiitti, moi! Kasikosetti täällä on. Tutti frutti. Novelle vesi. Terveellisyyttä väliin. Ja sitten jotain oikeatakin ruokaa, eli ärräleipä. Ja nyt kasvetaan! Jee! Kasvu on pop. Kasvu on rock. Kasvu on punk. Ja uusi mustaan. Ai jee! Tämä on niin sanottu työskentelyhytti. Aha, täällä on 4 penkkiä, 1, 2, 3, 2 ystävää ja telkkari. Tämä on tärkein osio. Mä tykkään tosi imarteleva valo tää. Hei! Almost there! Mitä? Mennäänkö me tuonne? Ei. Niinpä! Mitä ihmettä? Tuo on Svinja Sammeen pistänyt. Kyllä se kun hallitus on paikalla, niin... Kyllä me osataan. Kyllä me saleet löydät. Joo. Aivan. Joo. Jos mä menen tonne RL, niin saa ainakin safkaa. Joo, missä RL, mä selvitän. Tampereen ainoa katu. This is the Tampere experience, people. When you go Tampere, you never go back until you go back. Täällä on niinku Stockman ja kaikki. Just amazing, bros. Näissäkin on valot ja kaikki. Wow. Missä me ollaan? Mikä se tämmönen? You want it the best, you get the best. That's right. Mikä oli vapaana. Niin. Tää on niinku torni hotelli isä. No, kyllä. Nyt alkoi pelottaa. Mitä? Onko se ollut niinku... Vesipuisto ja kaikki. Tää on kaikki. Tässä on niinku vessan pönttö. Tässä on tämmönen vanhan ajan hyvä tämmönen tota... Huomenna sitten pitchataan! Yeah! Super breakfast buffet. Oi että... Joo, ihan jees, ihan jees. Tälle mä syyn yleensä aamiaista. Tää on tää perus. Oh, no, tämän kerran. Technopolis. Kasvu. Meidän piti keksiä meille kasvulupaus vuodelle 2018. Sehän mun piti katsoa aamulla. Kasvulupaus. Ai niin, vähintään sama kuin viime vuonna. Ei, tuo on hyvä, tuo on hyvä. Tuplataan kaikki! Tupla tai tripla. Helsinki Hervikaun tyyppisesti. Joo, joo, joo. Helsinki. Joo. Joo, moro. Mä en pois, Ville. Moikkeris, poikkeris. Areena. Tänään liian nöyriä, vaan ollaan ylpeitä siitä, mitä tehdään. Tullaan tänään pitsaamaan tänne lavalle, niin siitä ensimmäisestä sekunnista, kun te rupeatte kävelemään ja tuutte tähän, niin te vakuutatte tämän yleisön, ketä täällä on. Ei paineita! Me annan tässä nyt isot aplodit, että ollaan tähän. Ja ensimmäisenä meille tulee pitsaamaan
markkinointiviestintätoimisto Kuulu, Ville Pohjonen ja Pohjois-Pohjanmaan kasvupolulta voittaja yritys eli Oulusta. Yes. Tervetuloa. No niin, digitalisaatio, se on uusi pop, rock, punk ja uusi musta. Ja me kaikki ollaan siinä jollakin tavalla mukana. Meillä on verkkosivut, meillä on somekanavia ja me ollaan kokeiltu Facebook-markkinointia. Mutta suuri osa firmoista on yhä hukassa sen suhteen, että miten sillä verkossa ollaan tehokkaasti ja mikä ylipäätänsä on taloudellisesti kannattavaa. Ja juuri tässä me Kuululla autetaan meidän asiakkaita jo tällä hetkellä, mutta nyt me halutaan auttaa entistä paremmin ja tehokkaammin. Ja sen takia me luotiin Kuulu Akatemia, verkkokoulutusten Netflix. Tässä pientä tiisiä. Energiapommia lähti tällä kiitaralla käyntiin, näin. Saanko tuohon kirjoittaa omaa? Kasvutavoite. Kasvutavoite. Ohjetta. Helsinki, here we come. Eikö niin? Next we take Helsinki. Then we take Berlin. Laita sinne Helsinki ja sitten maailma. No ei, Ville, mitkä fiilikset nyt? Huheli hei, huheli hei, huheli hei. Huheli hei. Tää Hermia. Jännittää. On niin jännittää. Ja Vektorio menee vasemmalle. Ole tässä. Trio, se on niinku tässä. Ei tässä. Kyllä tuo kartta ihan silleen. Kartta ei ihan. Kato, kaikki puuhalvelinen Tuomakselle. Taulu. Tuomas, täällä on taulu. Joo, hei, mä otan painan täältä. Joo, ota tussit. Onko sulla omat tussit mukaan? Maalariteppi. On siellä parissa. Kato, täällä on flappi taulu. Eikä. Tää on niinku Tuomaksen Wonderland. Meillä oli hyvä esitys. Hei, kiitos, kiitos. Puoli päivää. Puoli päivää. Kaikki oli siellä. Kaikki me opittiin. Me ollaan niin viisaita, että jätkälläkin näyttää pää paljon isolla. Lähdetään takaisin päin. Ei me oltukaan niin viisaita, mutta kyllä. Kyllä tää tästä, kyllä ihan tästä. Meillä on viisaita käytännön asioita. Me ollaan muuten viisaita. Joo, niin sen takia me ollaan hallitus. Pöperit syötit takaisin hommiin. Oi, oi, oi. Miten viisas sä oot? Superviisas. Joo. Onko sulla mittari siinä? Onks, niin. Miten viisas sä oot tämän päivän jälkeen? Millä se mitataan? Millä tää... Pysyykö ruudukossa vai? Niin joo. No viisaan näköinen, mutta... Pääsis sieltä varjoista porukkaa tänne lähemmäs tässä. Niihin tunnelma, niin sillä saa nyt varmaan. Ville! Kasvua! Matkajärjestelmä. No onko meillä liput? Missä me istutaan? Milloin me ollaan perillä?